With a lot of screws and everything. What? The Hispanica side has two loose screws on it. How many is that? Not that one. I think there it goes. Yeah. There it goes. Tuntuu hyvältä. Katsotaan, jännitettävää vielä riittää ja iso osuus tätä työtä on vielä jäljellä, eli tämä missio ja sen tulosten analysointi ja niiden satelliittien operointi niin vie vielä paljon aikaa ja vaivaa ja paljon ongelmia joudutaan tässä vielä ratkomaan. Aalto 2 lähtee tässä nyt suunnilleen avaruusaseman vieressä tai vähän sen alapuolella hiukan. Niin. Pikkuhiljaa se ajautuu alemmalle radalle ja tulee tässä näkyy muita Cube50-projektin satelliitteja yhdessä ryppäässä, että menee viikkoja kun ne hajautuu siinä. Aalto 2-projektia aloitettiin 2012, liityttiin Cube50-projektiin ja lähdettiin rakentamaan Aalto 1-satelliitin ohessa sitten toista satelliittia, annettiin sille nimeksi Aalto 2. Se on kansainvälisen Cube50-konsortion tai konstellaation satelliitti, joka on kokonaan rakennettu Suomessa. Norjalainen hyötykuorma on Multineedle Langmuir Probe, on sellainen laite, joka mittaa elektroniplasman lämpötilaa, ja tehtävä on seuraavan puolen vuoden aikana mitata sitä plasman lämpötilaa siellä avaruudessa. Eli 5 vuotta on mennyt. Näin on. Tämäkin projekti on useampaa kertaan sitten venähtänyt sieltä eteenpäin, kun ei ole ollut alussa piti mennä ihan eri raketilla, ihan eri radalle, ja tämä on pitkän prosessin tulos se, että me päästiin sitten loppujen lopuksi, Cube50-projekti pääsi kansainväliselle avaruusasemalle, mistä sitten saatiin satelliitit omalle radalle. Ja nyt lopulta sitten Aalto 2 kiilasi Aalto 1 edelleen, ja ensimmäinen suomalainen satelliitti. Näin tosiaan kävi, eli Aalto 2 nyt sitten on ensimmäisen avaruudessa ja tekee siltä osin historiaa. Aalto 1 satelliitti, sen rakentaminen aloitettiin tosissaan noin vuosi ennen Aalto 2 satelliittia, mutta koska se laukaisija, jota me alun perin haluttiin käyttää Aalto 1, on ollut kovasti myöhässä, siellä on ollut pari laukaisonnettomuutta, niin me sitten saatiin siirrettyä Aalto 1 laukaisu intialaisen BSLV-raketin kyytiin, ja nyt ollaan Aalto 1 satelliitilla menossa avaruuteen todennäköisesti nyt kesäkuun aikana.